Toivottavasti ilo on ollut myös toisinpäin. Kävin ainakin tutustumassa teidän Iloa liikkeellä -tapahtumaan ja siellä oli kovasti iloa liikkeellä. Ja tänään on juhlapäivä, 40 vuotta. Ja on ollut hienoa, että saan olla juhlistamassa teidän kanssanne tätä päivää. Itse olen ollut Kristillisessä eläkeliitossa vasta 5 vuotta tammikuussa töissä, eli en ihan täytä tätä lukemaan, mutta muuten iän puolesta kyllä pysyn mukana. Tampereen Ikinuoret-yhdistys on tuottanut minulle suurta iloa. Yhdistys on ollut koko ajan aktiivinen, se on uudistunut, kyennyt ottamaan haasteita vastaan. Näitä, mitä Kristillinen eläkeliitto on aina teemojakin antanut, niin täällä ollaan tosi innokkaasti oltu mukana ja siitä olen todella iloinut. Olemme saaneet yhdessä tehdä työtä. Siinä tarvitaan asennetta, oikeaa asennetta. Niitä nurinamielisiä, kun maailma on täynnä. Joku nurisee siitä, että joka pysäkki pysähtyy nyt tuolla Helsingissä, kun on se uusi juna, niin yksi valitti Hesarissakin, että kun se pysähtyy joka pysäkille, että hänen pitäisi päästä nopeammin lentoasemalle. Se vaan sitten tekisi mieli sanoa, että pitäisi käydä psykologilla, on niin rankkaa. Että semmoista kiitosmieltä ja semmoista iloista mieltä, kun ihmisellä on, niin siitä tulee hyvä mieli. Tiedän, että tähän päivään tuleminen on vaatinut paljon vapaaehtoista työtä, se on vaatinut näkyä, se on vaatinut rohkeutta, uskollisuutta, jopa uhrautumista. Palvelemista ilman taloudellista hyötyä. Palveleminen onkin todella kristillisten arvojen mukaista. Jeesushan tuli palvelemaan, ei palveltavaksi. Hän teki sen vapaaehtoisesti. Hän kohtasi sairaita, syrjittyjä. Hän oli mitä parhaimmassa määrin edunvalvoja. Hän oli niitä varten, jotka oli sorrettuja, jotka oli sairaita, jotka tarvitsevat ymmärrystä ja hyväksyntää, apua yhteiskunnalta. Palveleminen vapaaehtoisesti on yksi yhdistystoiminnan ydinasia. Tänä päivänä tällä palvelemisella tulee olemaan suurempi merkitys kuin 10 vuosia sitten. Suomen taloudellinen tilanne tulee viemään yhä enemmän siihen, että ihminen jää yksin vaikeuksineen. Silloin todellinen, pyytteetön lähimmäisrakkaus korostuu. Tarvitaan niitä käsiä ja jalkoja, jotka saadaan liikkeelle käsittämättömästä rakkaudesta Kristukseen. Ikinuoret ovat tulleet merkittävälle virstanpylvälle, josta on hyvä jatkaa. On saavutettu tärkeä ikä ja olen ylpeä teistä. Ikinuoret ovat aloittaneet ennen kuin Kristillinen eläkeliitto on perustettu. Se on siis siemen koko liitolle, samoin kuin Valossa vanhuus, joka täyttää tänä vuonna myöskin 40 vuotta. 40 vuotta on merkittävä aika Mooseksen elämässä. Se oli siellä paimenena, koulutettavana ja sitten vielä lisää.